paras pelaaja, jota vastaan olet pelannut? Jalkapallo vai lumilautailu? Kenet helmareista ottaisit mukaan Autiolle saarelle? Nyt. Isoin kala, jonka olet saanut? Hauki. Lapsuuden idoli? Messi. Montako kieltä puhut? 3. Jalkapallo vai lumilautailu? Tällä hetkellä jalkapallo. Mitä emoja käytät eniten? Nauru. Viimeisin kirja, jonka olet lukenut? Kriminologi. Puuterilumi vai ajettu rinne? Puuterilumi. Miten pitkä on Lia Öylingin letki senttimetreissä? 50. Mikä taiteen muoto kiinnostaa eniten? Musiikki. Slopestyle vai paippi? Slopestyle. Kenet helmareista ottaisit mukaan Autiolle saarelle? Anna Tamminen. Lempinumero? 2. Ensimmäinen biisi, jonka opit soittamaan kitaralla? Taylor Swiftin yksi rakkauslaulu. Plektralla vai ilman? Plektra. Paras pelaaja, jota vastaan olet pelannut? Sanotaan Linda Sellström. Oletko ylioppilas? Kyllä. Mitkä aineet kirjoitit? Äidinkieli, matikka, terveystieto, biologia ja englanti. Paras väri nappiksille? Pinkki. Talvi vai kesä? Kesä. Kuuluuko ananas pizzaan? Kyllä. Lempitemppu lumilaudalla? Päkki 7. Mitä veikkaat? En mä tiedä. Siinä tuli yksi paha kissali, mihin mä jäin. Varmaan 14. 21. Ai sain 21. Jätä. Herra Jumala. No sehän oli hyvästä.